osallistuin siihen LPS-fani 40 kilpailuun, piiristyskilpailuun, ja mä piirsin itteni. Ja no, niin raksaa tuolla noin. Itsus kyllä svahtiin, mä en tiedä mitä paha. Tässä on tänään onnistettu, mutta sitä ei väritetty nyt sen takia, koska mulla ei ole värejä. Ja tää harmaastus, tässä on niinku tuollaista jännää oranssia vai ruskeita. Tuolla hännässäkin on, sitten tuossa tassussa ja tuolla korvassa. Mä en tehnyt nyt tätä tuppua. Sitten tuolla niin, tuotahan noin. Niin, ja no niin. Se katsoo vähän kierron ja niin toinen silmä on niin, että se on kiinni. Niin, ja mä haluan laulaa tämän kunniaksi. Yes, mä voisin. Niin, sen takia, että mä näyttelen tätä näin. Maailmaan mä avaraan, jos mennä voisin vaeltamaan. Ja voisin nähdä kaiken sen, mitkä on niin ympöisen. Mikä ohjaa kohtaloa, mikä on ollut ainia. Maailmaan avaraan, mennä voisin eltamaan. Voisin nähdä kaiken sen, ihmisen onneen. Toteen nähtelen, tuolla lintupinoineen. Korkeassa, kauni, nurmet vihanoi, veten pintaan heijastua voi. Jäisin ikävään, kun siilin lähten lentämään. Lapsimaanhan olen vaan, tällä tehtäväni sain. Jona hei, mä näytän teille vielä mun loputkin piirtämät kuvat. Tässä oli vielä noita asiat, mä oon ton noin sisko. Mutta siis mä jatkan vielä laulua kuitenkin. Mä menen tonne sivuun. Voin aloittaa. Nää on sitten koulussa tehtyjä töitä. Ja vähän muutakin. Vain nytkin. Anne palaa takaisin. Linnun tie, hän elantoi, varmaan kotiin vie. Suurensa, mistä synnyin mä. Mäpä voisin taas aloittaa tuon. Tänään on sitten mun rumas. Vetääpä semmoista. Maailmaan mä avaraan, jos mennä voisin vaeltamaan. Ja voisin nähdä kaiken sen. Kaikin niin lämpöisen, mikä ohjaa kohtaloa, mikä on ollut ainiaan. Maailmaan avaraan, minä voisin vaeltamaan.
voisin nähdä kaiken sen. Ihmisen onneen. Aihoten. Sovittua. Pieni ongelma. Voisin nähdä kaiken sen. Ihmisen onneen. Aihoten. Helen. Osoitettiin. Olla lintu pienoinen. Korkeassa. Näkee kauniin maa. Nuoret vetää Meten pintaan heijastua voi. Jäi ikävään. Tosi kyllä lentämään. Olen vaan täällä tehtävää isäin. Vaan sanitsukin leikkaa takaisin. Minun tie elon polkeen kateeksi vie. Mikään suurempaa. Kaunis armas. Tää kaunis armas synnyinmaa. Oi kiitos, nyt lopetan. Elikkä Joona, siinä oli vähän mun piirustuksia ja näin. Sitten siinä oli mun yhden luokkalaisen vähän sen kirjoitelmia. Sitten omiakin kirjoitelmia. Sieltä jäi yksi kirjoitelma pois, mutta ihan sama. Sitten siellä oli yhden toisenkin meidän luokkalaisen työt. Sitten taisi vahingossa kuvata ne 2 nimeä, mutta ei se haittaa, että te niistä mitään sieltä Villessä. Ja no niin, joo, no mun ääni oli kauhean rumaa, älkää sitten haukkuko sitä kuitenkaan, joo, no mutta hei.